Mun nimi on Jere Takala. Mä oon Hämeenlinnan kaupungilla infran rakennuttajapäällikkö. Mun tärkeimpiin tehtäviin kuuluu kaupungin infrahankkeiden hallitseminen. Eli me rakennetaan paljon katuja, kunnallistekniikkaa, puistoja, korjataan siltoja ja muita taitorakenteita. Tehdään leikkipaikkoja, ulkoliikuntapaikkoja ja kaikkea, mitä yleisillä alueilla kaupungeissa voi olla. Mä oon tullut töihin Hämeenlinnan kaupungille ensimmäistä kertaa kesätöihin. Sen jälkeen mä oon tehnyt täällä muutama ammattikorkeakouluharjoittelujakson ja 2018 mä oon aloittanut meillä rakentamisyksikössä vastaavana mestarina. Sen jälkeen meillä on tapahtunut paljon muutoksia, joiden seurauksena mä oon päätynyt rakennuttajaksi ja nyt mä vedän pientä parin hengen tiimiä, jolla me rakennutetaan näitä kaupungin infrahankkeita ja tehdään ympäristötekniikkaan liittyviä rakennuskohteita. Meillä on kaupungilla tosi välitön työilmapiiri ja meillä saa ottaa vastuuta sen verran, kun itsestä tuntuu sopivalta. Jo heti kun mä oon tullut kaupungille kesätöihin, mä oon saanut haastavia tehtäviä ja voinut ottaa niin paljon vastuuta, kun musta itsestään tuntunut sopivalta. Mä oon saanut vaihtaa tehtäviä usein ja mun kehittymistä uralla on tuettu muun muassa mahdollistamalla opiskelutyön ohessa. Mä oon kaupungilla työskennellessäni opiskellut työn ohessa insinööriksi ja sen lisäksi mä oon saanut uusia tehtäviä ensin rakennuspäällikkönä ja sen jälkeen rakennuttajapäällikkönä. Kaupungille uutena työntekijänä tullessa mulla sattui olemaan erinomaiset lähijohtajat ja heidän kauttaan mä löysin uutena toimihenkilönä, rakennustyöjohtajana silloin sellaisen otteen mun työskentelyyn, joka on kantanut mua pitkälle. Mä koen, että silloin vasta valmistuneena olin aika epävarma, mutta sillä, että nämä mun lähijohtajat kannusti mua ja antoi myös sen kokoisia haasteita, jotka tuntui musta itsestä hankalilta. Mä oon löytänyt sellaisen tavan työskennellä, jossa mä luotan itteeni ja jolla mä oon päässyt siihen, missä mä olen tänään. Eli sillä, miten mä aloitin kaupungilla, on ollut todella paljon merkitystä siihen, missä mä olen tänään. Hämeenlinnalaisena työskentely on mulle jo sinällään merkityksellistä, mutta erityisesti mun työssä on hienoa se, miten tässä yhdistyy rakennustekniikka ja julkishallinto. On hienoa nähdä, miten rakennustekniset hankkeet valmistellaan ja minkälaista päätöksentekoa niiden taustalla on. Me tehdään sellaisia asioita, jotka vaikuttaa hämeenlinnalaisten arkeen konkreettisella tavalla ja niiden tekeminen erinomaisesti on mulle tärkeää. Ja näiden hankkeiden kautta ja niiden hyvän suorittamisen kautta mä pystyn tekemään Hämeenlinnasta vähän hienomman kaupungin. Mun mielestä Hämeenlinnan kaupungille kannattaa hakea töihin, koska meillä saa tehdä asioita eri tavalla kuin niitä on tehty ennen. Meillä saa kokeilla, meillä saa epäonnistua ja epäonnistumisetkin on kokeilujen yhteydessä ihan ok.